Moi kaikki! Ja mä ajattelin tehdä tämmöisen videon kaneista, jotka ovat vielä valoja. Ja tästä se lähtee. Ekaksi mä tuun antaa näille kahdelle ruoan. Ja lasten heidät vapaaksi. Sitten mä aion täyttää vesipullon ja leikkiä näiden kanssa ja esitellä näiden tavarat tänään. Nyt mä aion samalla esitellä meidän kanien tavarat ja niitä on aika paljon. Ja mä ekaksi esitän herkut. Ja nämä herkut on tällaisia. Ne on jotakin porkkanaherkkuja. Ja siellä on jotakin porkkanaa sisällä. Elikkä ne on tällaisia pikkuisia palleroita. Ja ne tykkää näistä. Eli on tiusta näitä. Sitten mulla on tällaisia kanin herkkutikkuja. Ja onkohan siellä nyt jotakin porkkanatikkuja ja sellaisia. Tällaisia. Näitä ei kannatti antaa kovin usein. Kerran viikossa tai 2 kertaa kuukaudessa on rajoitettua. Mikä yhdesti viikossa tai sitten kuukaudessa 2. Se on ihan sama, miten jos sinun kanisi voi hyvin, voit ottaa vaikka 2 viikossa. Sitten on vielä tällaisia herkkuja. Siihen, jos aikoo vaikka kouluttaa kania, niin voi käyttää näitä herkkuja. Ne on todella hyviä kaneille. Ja voi olla vähän terveellisiä. Sitten mulla on yhdet valjaat, tällaiset siniset, jotka on aika pienet vielä kanipoiksi. Sitten mulla on toiset tämmöiset mustat valjaat ja nämä on toisella kanilla. Mä ruukan käyttää niitä ulkona aina varmaan kerran viikossa. Ja aina joskus vaan ulkohäkkiin, jos on kaunis päivä. Sitten mulla on tämmöiset hihnat kummallekin. Siellä jo odotetaan. Sitten mä annan tällaista pellettiä niille sekoituksena yhden toisen ruoan kanssa. Voin näyttää sen. Tällaisen. Näitä mä annan 2 lusikallista aamun ja illoin. Ja niin. Sitten mä annan vielä niille ruoan sekaan tällaista herkkua, joka on erittäin hyvää. Tosi hyvää tämän näköistä. Josta kanit tykkää. Näin. Sitten mulla on täällä sitä pellettiä, mikä on jo aika loppu. Mutta sitä tehdään lisää. Sitten täällä on ihan tavallista. Tänne me pannaan joskus liikaa ruoat, niin niitä saa antaa päivällä, jos haluaa. Tässä on kumpaakin sitä pellettiä ja kanin herkkua. Tällainen on mun kanin pöytä, tarvikepöytä. Sitten niillä on tommonen itse tehty koppi. Ja tuolla sitten tommonen korokke.
heinäteline, vessa, 3 kuppia ja 2 lelua. Sitten meidän kanit on erittäin ystävällisiä. Ei pure. Ja aina on kiltisti. Tulee vieraitten tykö ja niin poispäin. Sitten mä ajattelin näyttää vähän, kun ne lähtee tänne juoksemaan, jos ne edes lähtee. Näin. Ja niillä on tommonen pahvilaatikosta tehty tunneli, jossa ne saa sitten mennä. Ei sinne. Ja ne joskus vaan menee tonne. Siellä on sitten niille semmonen oma pesä. Sitten tässä on toi toinen semmoisen heinäpaalin päällä. Siitä heinäpaalin päältä pääsee kantoboksin päälle. Ja siellä kantoboksissa on ton näköistä. Ja nää on todella arkoja, niinku, kun he on tottunut tähän paikkaan, missä on tämä matto. Niin katsopas paikka. Niin jos näette, jos se vie tuohon keskelle tätä paikkaa, niin sitten se juoksee ihan täysiä vaan kotiin. Nämä on tottunut. Ei nää varmaan karkaa sillai menekään tommosiin kolloihin, että nää pysyy ihan tässä kotona. Ja niillä on tämmönen juttu täällä meidän kanelun. Sitten tästä videosta tuli vähäsen pitkä, mutta no, se ei varmaan haittaa. Tätä ei pakko katsoa loppuun. Mutta jos haluatte vielä nähdä, miten minun kanit leikkii, tekee kaikkea ja sillain, niin voit katsoa tämän loppuun. Sitten mulla on vielä tällaiset kynsisakset, erittäin hyvät, jolla mä leikkaan heidän kynnet. Eilen just leikkasin, oli erittäin hyvin, antoin 1 pelletit. Anteeksi, kun mä vähän lopetin, ehkä toi toinen kani on vähän villillä päällä. Tämä. Menkääpä kummakin tunneliin, josta ne rakastavat. Aina tulee nuustumaan kaikkia. Kattokaapas nyt heitä. Siellä ne tykkää olla. Ja tulla. Tulla ja tulla. Nämä on erittäin kilttejä. Ei oo oikein koskaan purrut. Mutta tällainen tää oli. Kommentoikaa. Ja kommentoikaa sinne kommenttipaikkaan, jos haluatte vielä lisää videoita. Heippa!